Finnlamellin tarina ja osaaminen lähtevät lamellihirrestä ja vankasta uskosta sen ylivoimaisuuteen. Vuonna 1995 alajärveläisiä hirsitaloalan ja sahateollisuuden osaajia toi yhteen halu keskittyä lamellihirren valmistukseen ja kehittämiseen. Näin syntyi Finnlamelli Oy. Finnlamellin avainhenkilöt olivat mukana jo 30 vuotta sitten, kun lamellihirttä kehitettiin ja sen teollinen tuotanto aloitettiin ensimmäisenä Suomessa Perälän höyläämössä Alajärvellä. Finnlamelli on kasvanut tiukassa markkinatilanteessa yhdeksi Suomen johtavista hirsitalotehtaista. Menestyksen on mahdollistanut määrätietoiset investoinnit ja jatkuva kehitystyö. Korkea teknologia ja pitkälle automatisoitu tuotanto mahdollistavat yhdessä ammattitaitoisen henkilöstömme kanssa toimialan parhaan tuotteen. Finnlamelli on luotettava yhteistyökumppani rakentamiseen. Saman katon alta löydät asiantuntevat suunnittelu, materiaali ja tuotantopalvelut. Jälleenmyyjiemme kautta käytettävissäsi ovat alan huippuhenkilökunta, jolle hyvä palvelu, luotettava toimitus ja onnistunut toteutus ovat kunnia-asia. Toimintaperiaatteenamme on asiakaslähtöinen suunnittelu ja joustava toimitus. Uskomme yksilölliseen palveluun ja yhteistyöhön. Finnlamellilla on pitkä kokemus myös hirsitaloviennistä ja vienti on tärkeä osa päivittäistä toimintaamme. Yhtenä merkittävänä laadun takeena on vuosia jatkunut yhteistyö Suomen valtion teknillisen tutkimuslaitoksen kanssa.